Paljon kello? 24, jos se lähtee kai 6. Tässä on meidän. Täällä on varmaan joku 300 dösää. Tää on ihan hullu. Sitten siinä lipussa ei edes lue mistä se lähtee. Mitenkään erikseen kysyä. Se vaan kertoo sen rekkarin, kun sillä löytäisi sen dösän, mikä on aika sairasta. Ja me nähtiin joka kuulosti Matthew McConaugheyalta ja se oli missannut sen dösää eilen, mutta ei mikään ihme. Mäkin olisin missannut ihan varmasti. Los Angelesista ja Minecraft. Täällä on meidän evässäkki. Täältä löytyy 3 litraa vettä, sipsiä, jotain jättipaketti, jotain Oreo. Jotain Oreo-kakkuja. Ja KitKattei. Ja 2 patukkaa. Niin, pari toppasta tai välipalapatukkaa. Että näillä seuraavat 24 tuntia. Jättövuohikin. Joo, mitä me tehdään tunti? Vai kauan? Varmaan jutellaan mukavia. Täällä ollaan cabinissa. Tiiviit tunnelmat. Joo, lukaa puoliksi ulkona. Tossa meidän näyttö, ikkuna ja eväät. Yöllä tulee tiiviit tunnelmat, mutta ei se haittaa, tähän on totuttu muutenkin. Humble beginnings, vai joo. Mitä? Hyvä rakkuloilla yöllä. Meidän piti nyt matkalla, miksi tää on näin? Editoida se meidän Vietnam vlogi, mutta täällä ei oo laturia koneelle, niin mutta at least täällä on laturille puhelin. Aika siisti. Siistimestä. Ja oli myös halpa. Bussi liikkuu, eli ruoka-aika. Testissä Oreon Chocolate Pie, eli joku piirakka. Ihan hyvin. Maistuu tehtaalta ja aineita. Jep, maistuu EK:lta. Niin maistuu. Eiku, onks tää väärä? Eka stoppi. Dösäkuski alettiin jonkun tämmösen... Hirveet jamit auto. Joo. Ja me ollaan Lukan kanssa katsottu kohta ensimmäinen kausi Kimmoa. Tuolla menee meidän dösä. Näyttää pahalta, mutta menee niin kuin pitäisi. Tää on niin sekava tää näitten raja. Ei ollut kuin parin kilsan juoksusta perässä. Me ollaan kohta Laosissa. Tultiinkin kävelle. Dösä ei halua ottaa kiinni. No niin, meillä on ollut tässä vähän Laosin puolella pieniä mutkia matkassa. Joo, teknisiä ongelmia. Ensinnäkin, mistä aloittais? Mä kirjauduin, Laosissa on semmonen oma Grabi tai semmonen oma Uber-sovellus. Kirjauduin sinne ja liitin sinne mun kortin, niin S-Pankki sulkee mun kortin, koska oli epäilyttävä kirjautuminen minun kortillani. Sitten S-Pankilta tulee viesti, että soita tähän numeroon, mutta mä en voi soittaa siihen numeroon, koska mä en pysty... Mun puhelinnumero ei ole nyt käytettävissä, koska se meidän eSIM ei toimi Laosissa. Nyt me ollaan yritetty ostaa eSIMiä. Tää wifi on täällä niin huono, että me ei saada ostettua sitä eSIMiä. Sitten ne eSIMit on mukaan loppuun myyty jostain verkkosivuilta ja jossain se selain ei tue sitä tunnistautumista, kun voitiin maksaa mun kortilla, koska Iiriksen pankki ei luki. Okei, hello! Okei, että... syntymäpäivä alkanut... Ei, meillä on tänään rentoutumispäivä. Me käytiin ihan... Okei, mulle kynnet. Very beautiful. Mun kortti on vieläkin lukossa, kun on viikonloppu ja S-Pankki ei vastaa viesteihin ja ei pysty soittamaan ja mitä näitä nyt. Ja Lukalla on sitten oma ongelma. On tää tämmöstä korporaatioiden pankkialasena oleminen. Ja tästä kamerasta loppu akku, niin ei pystynyt ottaa aamupallolle ja kynsipaikkaa mukaan, mutta tähän tulee nyt kuva meidän herkkuaamiaisesta. No niin, tässä on meidän stintterikakut. Kerro Iiris, miten päivä on mennyt. Joo. Paljon kello? 3:30. No aamu alkoi silleen, että lähdettiin pois sieltä pääkaupungista.
otettiin bussi, joka kesti 3 tuntia ja tultiin tänne Vangvieniin. Mä en oo noussut tästä sängystä koko päivänä muuta sen jälkeen. Nousti ylikuume ja jotain liihan pastaa. Joo, nyt toi emoihinkin varmaan kuume laski, niin kohta vois syödä jotain. Musta tuntuu, että mä oon ottanut 100 vuotta. No joo. No joo. Meidän pitää pysyä niistä kaukana, kun me ei otettu rabiesta rokotetta. Jos tommosen kyytiin haluttais, niin meidän pitäis olla syömät viikko. Vihdoin herätys ja haikki tehtiin. Oliko rankka? Quite. Not that bad. Tuolla menee se tie, mistä lähettiin. Soijaa-mukka. Easy peasy. Tässä on varustus. Ja Lukan kaikki kengät. Nyt mulla ei ole mitään aina. Jättimatoja. Look at all those fish. Look at all those fish. Look at all those fish. Tunne uimaa. Onks kylmää? Mistäkö mä pääsen ylös? Sun pitää tehdä joku temppu. Otti nenästä kiinni. Me etsitään Iiriksen kanssa emoji-perhosta. Katsotaan miten käy. Perhoset on lepakon kokoisia. Tää on hirveästi täällä. Do not fishing this area. Kattokaa mikä jätti hämis. Tuolla on toinenkin. Siinä se nyt on. Ja siinä on syöjä. Onpa tää zoomi hyvä. Näkyy sen naama-ilmeetkin. Hello. Täällä on kyllä niin mukavia ihmisiä. Joo. Joo, mikä sonni. Se juoksee ihana. Mitä ihmettä? Mikä möhköpampi. Nyt ollaan kaverit kovassa paikassa. Tultiin tämmöiseen leipomoon. Ja katsokaa Antti, katsokaa tätä. Loputtomasti brownia herkkuja. Hervottomia kanelipullia ja leivonnaisia. Mutta sitä kaikista hulluin juttu. Jättimäiset chocolate chip cookiet. Useita vaihtoehtoja. Miten tästä pitäisi mitään valita? Tämmöiseen päädyttiin. Jättimäinen cinnamon roll. On ihan lämmin. Katsotaan siltä. Oho. Mikäs käymä meillä kävi täällä äsken? Meillä oli semmoiset viholliset siellä loopilla, Hagen loopilla. Ja jostain syystä ne istuu. Samassa paikassa, samana iltana, samassa kaupungissa, samassa maassa, samaan aikaan.
ruoka maistuu saa katkeran vivahteen tästä seurasta, mutta toivottavasti ne ei puhu meille. Herkkusmoothie. Ihan älytön, siis aivan älytön. What a beautiful sunset. And you. Ja katsokaa mikä saapui. Pizza. Me tuhotaan tää off camera. Pitihän se vielä yksi Pepe Make ottaa tähän, kun ei tästä olisi muuten tullut mitään. Se on meidän aamupala. Big Maman kana. Ja saatiin avokado. pikku bans kaupan päästä. Kattokaa tätä. Ja kokoinen kahvi. Oltiin menossa huoneeseen, mutta ei me päästä, kun täällä on vartija ovella. Onks toi aito? Ei. Toi ei oo aito edes. Se on feikkikissa. Luka, kerro mitä me ollaan tehty tänään. Niinku tää, mikä meidän päivän agenda on ollut. Semmonen värikuva challenge, tai se on vielä deitti, mutta pitää aamulla päättää väriä, ottaa sen värisistä jutuista kuvia ja sitten pitää tehdä siitä semmonen kollaasi ja sitten me katsotaan kuin hienoin on. Joo, voidaan liittää meidän kollaa sitten. Hei! Wow. Käytiin tosiaan tunnin hieronnassa äsken. Odotettiin, että meidän ruokapaikka aukeaa ja nyt aukes. Ja nyt otetaan safkaa. Jee, paikanvaihto. Nyt ollaan juna-asemalla. Meidän eilen ostettu 15 euron aurinkorasva vietiin, koska se oli liian isossa pakkauksessa. Jotkut kiinalaiset papat tuli äsken, tai ne jotain kehu mua, tai oli jotain, että on kaunis, ja sitten ne vaan alkoi, että se toinen otti musta kuvaa ihan kun mä olisin antanut luvan. 90 pappoi. Kiinalaiset mammat tuli sitten, onko se hyvän näköistä, ne ottaa mut vaan vaatteet pois. At Kasi Station ใกล้จะฮอดสถานีกาสีเฮียนทาบริ Me ollaan nyt Luanparapagiin saavuttu. Oho. Otetaan meidän ruokaa. Ja... Kerropa mitä meille kävi. Joo, siis lampakkotippuja. Paljon meillä oli joku 20 miljoonaa. Meni Kankkulan kaivoon. Meillä meni 120 tonnia jonnekin. Kato se mun lompakko. Tässä on tää mun hieno hame. Joo. Takarat vilkkuu. Lukaa. Nyt me tultiin Vietnamin sotamuseoon. Very interesting. Nyt etsitään uutta aurinkorasvaa, kun se vietiin pois. Apua! Otta pois auton alta. Mennään siihen takaisin. Hop. Siinä on paras spotti. Kerropas Luka, mikä on tämän päivän? Mä oon ollut kuume 7 tuntia ja jalat kipeät, mut we move. Toivottavasti ei dengui. Luka yrittää saada kakkaa, tulee kahvella. Tänään tavoite on, että ei ajeta miinaa tai asua. Joo. Puhveli. Puhveli jätski. Pitäisikö maistaa? Mä silti uskottelen itselleni, että noille ei ratsasteta. En mä kestä. Tässä on meillä muun karhuja. Ne on pelastettu täältä tänne.
Iso. Mulla on oma äkki, se on varmaan joku iso jähä. Lukan kengät äsken pelastettiin virrasta. Sun keskivarpaat pilasen siis. Vastas. Kello on jotain 5:30 ja ihmiset on hereillä. Ja toisella puolella tietä menee munkkien alumnijaat. Ne haluaisi tulla tälle puolelle, mutta ei ne nyt pääse tuolta. Tässä on nää juoksijat. Wow. Joku 500 metriä takan pelkkää porrasta ylöspäin. Haettiin tynkänen taas. Ei oo paha enää. Ei. Kello on 60. Meillä olisi 20 minuutin päästä lähtöä slowboatille, mutta Lukalla on vähän huono olo. Tai tosi huono olo. Joo, nyt mietitään, että kannattaako lähteä ollenkaan sinne veneelle. Lukalla ei ole olo yhtään parantunut, mutta yritetään mennä veneeseen silti 2 päivää veneessä. Challenge. Pysäys ja suoraan lääkäriin. Reikä tippuu ihan just. Nyt lääkäriin. Onko täällä suomalaisia lääkäreitä? No eipä puhunut hoitsu englantia. Nämä oli kaikki tauolla. Ja yhdellä on tossa tommonen kasvomaski, siis semmonen ihonhoito kasvomaski päällä. Joo, mutta ei enää puhu englantiakaan. Niin... Olin WhatsApp-puhelussa lääkärin kanssa. Joo. En tajunnut mitä. Sanoin puhuu vähän englantia, ne vaan kirjoiteltiin. Ne kattoo nyt dengue. En kyllä usko, että on. Ui että, kato tota. Luka. Mikä diagnoosi tuli? Dengue fever positive. Sehän sieltä pamahti. Nyt mä saan hemosuolat ja parastamolia, niin kyllä se siitä parantuu. Jep. Ja päästään lähteä huomenna Taimahaan. Moi hei! Ainakin nyt selvissä, että miksi se on ollut huono olo. Taitaa jäädä. Iltapala syötettiin. Tässä on mun iltapala. Joo. Day 2. Näin. Tällä kertaa matka menee tällä tavalla. Muurahainen kortta kuljettaa. Kolmasosa vasta mennyt. Nyt ollaan 2 päivän boattimatka
selvitty. Nyt odotetaan toi meidän taksikuski. Heittäis meidät kotiin. Viimeinen ateria. Miten niin? Lausissa. Learn from mistakes.